Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa punnerushaaste kolmonen. Ja tässä saattaa olla semmoista pientä haastetta, että mä en oo niinku vähän aikaan tehnyt punnerruksia. Nyt mun pitää myös muistaa se, että mä en saa mennä silleen, että mä teen näin, että heti poistu, vaan mun pitää mennä ihan maahaasti. Ja oliks se 10 punnerusta. Elikkä tänään yritetään vetää kolmannen kerran punnerushaasteessa 10 punnerusta. Ja katsotaan tuleeks tästä yhtään mitään. Mutta okei, pidemmittä puhetta, mennään aiheeseen. Joo, nyt oikee tämmöset urheiluhousut sitä varten, Adidakset. Mut nää ei oo semmoset, tiedätte varmaan semmoset mitä jonnet käyttää, semmoset tiukat ja semmoset. Tai en mä tiedä, onko käyttääks vaan jonnet niitä, mutta aika monet nuoret. Nää ei oo semmoset tiukat, nää on tämmöset löysemmät ja sit tässä ei oo missään mitään muuta kuin vaan nää kolme raitaa näkyy. Mut nyt vedetään. Okei. Okay. Ootas. Odotetaan uusiks, ei menny ihan maahan. Itse tuli hiki. Ja varmaan mikä on myös aika vaikeeta tässä punnerusjutussa. Mä oon tyyli tunti sitten syödy puuroa hirveesti joku 2 annosta ja sitten kaakaota. Sitten mä oon juonut mehua, kun mä oon käynyt saunassa. Sen takia mun hiukset on täällä vähän sekasin, mut ei se on niin tarkkaa ja en mä tiedä. Jotenkin se on semmoista. Ja muutenkin on ollut semmoinen väsynyt olo tänään koko päivän. Ja okei. Okay. Joo, tuolla on Petri Nygaard. Kova jätkä. Mut kuitenkin mä varmaan lopettelen tämän tähän. Elikkä kiitos kun katsoit videon, muista tykätä, jos sun mielestä tämä video oli hyvä ja laita kommentti alas, jos sulla on jotain, että sä et oo vähän aikaa vaikka tehnyt punneruksia tai sä voit myös kertoa, että mikä on sun ennätys punneruksien teossa, että mä siitä tiedän, että kuinka hyvin monet osaa punnertaa silleen, ettei niillä ole niin paljon ongelmia kuin mulla. Mä en oo hirveästi urheillut tällä hetkellä, mut kyllä mä yritän nyt panostaa uudestaan siihen, että mä teen näitä punneruksia ainakin kerran päivässä, että siitä ei tuu niin vaikeeta. Saatiin kuitenkin tehty 10 punnerusta. Mutta se oli vähän semmoista nihkeetä, että piti ottaa vähän silleen. Tietysti tulee aina semmoinen, tulee jotenkin semmoinen paine tai joku painostus silleen, että ei halua niinku luovuttaa sen takia, koska kuvaa videota ja se tulee nettiin. Tuli vähän semmoinen olo ja sitten en mä muutenkaan viiti olla silleen, että mä tyyliin vedän 3 ja sit mä silleen, ei jaksa. Mä yritän näyttää silleen, että kyllä mä osaan vetää 10. Mutta ei tässä muuta. Tilaa ihmeessä kanavassa, että on vielä tilannut. Ja paina kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei tässä muuta. Hyvää joulua teille. Nyt on 5 tai 4 päivää aikaa jouluun. Mä en tiedä, milloin te katsotte tätä videota, mutta aika pian on sitten jouluaatto tai joulu. Silleen niin kuin, että saa sitten lahjaa, mutta ei muuta tässä tällä kertaa. Se on mun puolesta, morjens.